Me tehdään nyt maustehaaste. Ja aloitetaan suoraan, ettei mitään hidasteita. Eli me laitetaan sen tämmöiseen lautaseen. Ja me ehkä otetaan yhdestä pyöreästä jutusta. Täällä on kaikki tilliä, kaikkea tollasia. Näistä kaikista ei saa edes selvää, kun on niin vanhoja. Siis tää teksti on vanha, ei näe mitään vanhoja. Eli siirretään kameran paikkaa. Siis kännykän. Kuvan kännykän. Ja me yritetään ottaa varmaan toisesta paikasta, koska puolet nää on loppunut. Tai sit nää on kovettunut. Tässä on tää kaappi. Näin. Tää on kovettunut. Mitäs nää on vanhoja? Ja pistäkää tuonne kommentteihin noita lisähaasteita. Niin, että mitä me tehtäis. Eli ekana on tämmönen. Sori meidän hiukset. Mä en oo käynyt pitkään aikaa suihkussa. Älä vielä näytä. Miksi? No. Okei. Eli mä pistän nyt silmät kiinni. Otan vaan jotain sieltä. Mä otan uuden, koska... Näytäks mä? Tästä ei tarvi. Tästä ei näy. Siis pistääks mä tuohon lautasen? Joo. Pistä vaikka 4. Pistän tuohon eteen tämän mausteen sitten. Mut sille et sä et nää. Täällä on loppunut aika paljon. Kelpaaksko? Ei. No 3 kelpaa. Ota vaan kuinka tätä kestää. Minä. Ole nopeampaa. Joo, vielä 1. Panin mun pääni tähän. Sä et siis saa nähdä näitä. Eli mä käännän nää niinku tolleen. Sormi. Joo, sulla on kylmät. Miten mulla on kylmät? Kunnolla vaan. Tilli. Joo. Sokeri. Suolaa siis. Ui, mulla pitäis varata hiukset. Ja tätä sä et koskaan arvaa. Valkosipuli. Tämä. Hyi! Yes. Se eka siis oli tilli. Toinen oli suolaa. Ja tää viimeinen oli valkopippuria. No joo, sama melkein. Eli nyt me heitetään nää roskiin nää loput mausteet. Mä jään harjoa hiuksen sillä aina. Mä pistän sit paussille. Moi, nyt me jatketaan. Tää on just sokeria suussa. Näitä meillä on suussa. Siis, ettei sisään ei tätä pakkausta. Me tykätään. No hyviä, tämmösiä. Mutta täytyy kannata oikein puhdaskaan, koska sitä voi tulla reikiä. Näin voi olla. Jatketaan. Mulla on 2 suussa. Mulla ei oo yhtään, koska mä purin sen. Noniin. Silmät kiinni. Nyt vähän lähemmäs. Siinä. No, tällä. Otetaanko se tästä lautasta? Mieti vaan, mitä mä otan. Sandra, saanko kattoo? Kun tässä hei! Tässä ei oo niin paljon. Sä voit ottaa tuolta. Silmät kiinni. Silmät kiinni. Muuten mä oon koira.
Eikä mitään pippuria. Ei. Ne maistuu pahaa. Mä muistan, kun me oltiin eskari. No, totta kai mä muistan, että me oltiin eskarissa. Niin, mä en tiennyt, mikä semmonen musta pallo on, niin mä söin sen, niin se oli pippuri. Nää, oli se sillä aika hyvää. Hei, mä tiedän mitä me tehdään seuraavaksi. No. Otetaan lusikalla jotain mausteita. Sitten toisen mitä arvat, mitä se on. Sopiiko? Siis kaapista jotain vai? Niin, jotain semmoista tahmeita, että se tarttuu tai jotain sellaista. Eikö jotain kaapista vaan jotain? Niin. Kuka tuli? Saanko mä käydä kattoo? Et. No niin. Ei, älä avaa. Sun ei tarvitse jakastaa. No, avaa suu. Hunaja. Sinun viedä. No. Sitten. Ups. Sitten kasta sormi. Posteriori. Ensin vaikka tuo. Sormien tuolla viimeistä. Hyi. Mä vielä laitan. Niin. Hyi! Tässä on jotain chiliä. Mä en tiedä. Mä en kattonut mitä mä otin. Siinä on vielä hei. Mä en halua syödä. Ei, hyi se siellä lautasen reunalla. Ei. Tuu tänne. Näin. Joo. Tää oli pelottavan näköistä. Niin. Arvaa joku. Tilli. No niin. Tuota sun hius. Mä tiedän. Saaks Kato. katsoa? Saako? Tota. Joo. Eli älä piereskele siellä. Eli no ei tämmöisessä. Eli mä olin antanut Isabellalle tämmöstä. Oh! Mikä Provincial Herpes. Tämmöstä. Sitten oli hunaja. Ja grillimauste. Eli tuommoista. Joo, se on vähän okei, me ruvetaan siivoamaan paikkoja ja ruvetaan ehkä tekemään seuraava videotakin. Nähdään sitten joskus. Moikka!